Hyvää iltaa. Suomen naisten viestijoukkue pysyi mitalivauhdista lähes loppuun asti Planitzan MM-hiihdoissa. Suomi hävisi kuitenkin pronssikamppailun kultamitalisilmissään viestiin lähteneelle Ruotsille. Miesten viesti luvassa huomenna, tulevaisuuden suurlupaus Niko Anttola Suomen ankkurina. Neljänneksi Planitzan MM-hiihdoissa. Suomi oli viimeisellä osuudella pronssikamppailussa, mutta kamppailu kääntyi loppusuoralla kultasuosikkina kisan lähteneelle Ruotsille. Odotukset naisten viestin eivät olleet korkealla. Mitali oli kuitenkin tällä kertaa näin lähellä. Alavireisesti viime aikoina hiihtänyt Johanna Matintalo onnistui ensimmäisellä osuudella pitämään joukkueen kärkikahinoissa. Matintalo toi Suomen vaihtoon kolmantena. No oma olo oli epävarma ennen kisaa, mutta sitten siinä huomasin kisan aikana, että kroppa toimii kuitenkin ihan ok tai silleen suht normaalisti ja pystyn siinä tulemaan kärjen mukana, mutta kuitenkin, että viesti ei meillä kaatunut sitä siihen minun osuuteen, niin kuin toplahissa kävi kuitenkin maailmankapissa, että sillä tavalla onnistun olemaan pilaamatta. Kärkimaiden hiihtäjät pysyvät Kerttu Niskasen vauhdissa toisella osuudella. Ruotsin Ebba Andersson kompuroi tutussa haarakäyntinousussa. Saksa ja Suomi saivat revittyä vaihtoon tullessaan hiukan eroa Norjaan ja Ruotsiin. Eveliina Piippo pääsi hyvistä asemista kolmannelle osuudelle yhdessä Saksan Pia Finkin kanssa. Ruotsi ja Norja tavoittivat kaksikon ja Norjan Östberg repi eroa muihin osuudet lopussa. Kaikkeensa antanut Piippo poistui maalialueelta lääkäri Janne Pesosen reppuselässä. Neljänneltä sieltä ankkuriosuudelle lähtenyt Krista Pärmäkoski tavoitti matkan aikana Ruotsin Maja Dahlqvistin, mutta taipuu ruotsalaiselle muutama 100 metriä ennen maaliviivaa. Itse on kiva hiihtää siinä roolissa, että pääsee vähän jahtaamaan muita, että siitä sen sytyttää tosi paljon. Ja ajatushan oli ennakkoon, että kaikki muut pysty voittamaan kirissä paitsi Ruotsiin, ja sehän siinä sitten oli, jota vastaan kirittiin. Olisihan se kiva, olisi ollut tuoda siihen mitallille tämä joukkue, mutta ei, taas hävittiin Ruotsille. Norjalaiset veivät voiton ennen Saksaa. Ennakkosuosikki Ruotsi joutui tyytymään kolmanteen sijaan. Ja miesten viesti kilpaillaan huomenna. Suomen joukkue tulee tässä. Avausosuuden hiihtää Risto-Matti Hakola. Hänellä edessään ensimmäinen startti näissä kisoissa. Iivo Niskanen on toisella perinteisen osuudella. Perttu Hyvärinen aloittaa vapaan osuudet ja ankkurina toimii aikuisten arvokisa ensikertalainen Niko Anttola. No se on todella kova paikka. Se on historiallista ensimmäisissä arvokisoissaan noin nuorena vielä viestijoukkueen ankkuriksi. Ja tietysti siihen pitää myöskin suhtautua, että noin nuorilla miehillä siellä ei ole mitään muuta kuin vaan niin kuin positiivista saavutettavaa. Ja vaikka tulisikin vähän takapakkia, niin se ei ole niin kuin hänen kohdallaan niin iso asia, että hän on vasta uransa alussa. No pitää vaan yrittää pitää pää kasassa ja keskittyä siihen omaan suoritukseen, niin eiköhän se mene ihan hyvin silloin. Kaikki neljä suomalaismäkihyppääjää ponnistivat karsinnasta huomiseen miesten suurmäen kilpailuun. 128,5 metriä liidellyt Eetu Nousiainen oli parhaana suomalaisena 28. Antti Aalto ja Niko Kytösaho miehittivät seuraavat sijat. Vilho Palosaari oli 44. Karsinnan ykkönen Slovenian Timi Čajč leiskautti kotiyleisönsä edessä 136 metriä. Ja suurmäen kisa on luvassa huomenna kello 18.30 alkaen. Ja miesten 4x10 kilometrin viesti lähtee kello 13.30. Ennakkolähetys alkaa varttia ennen 13.15.